Menikö siellä äsken lentokone? Meni. Ja muistin. Täältä minä mennään ja nyt. Ja tänne voi tuutta kauemmas voi tuo Vennain päälle. Finnairiko siellä meni? Finnain meni. Missä se Finnairin koti on? Tuolla päin se on. Onko siellä päin? On se siellä päin. Minne se Finnairi laskeutuu? Suomessa laskeutuu vaikka. Haluan lentää Finnair. Minne sä sillä Finnairilla lentäisit? Elätäisin vaikka Pippan luokse. Sininenkö se on? On. Onko muita värejä? Kukka. Kukka? Joo. Ai jaa. Onko valkosta? On. Joo, taitaa olla. Finnairissa on valkoista. On. Minne sillä Finnairilla pääsee? No tosta läjästä pääsee. Reiästä? Ai Reiästä. pilven reiästä. Joo. Mä aion laittaa linkittaa tän kotiin siellä Vennailla. Kotiin pääsee Finnairilla. Joo. Ai kun kiva. Aivankin tuosta läjästä pääsee. Ai tää menee trampoliinille. Mahtoiko se Finnairi laskeutua tähän trampoliinille? Se saa laskeutua oikeeta. Oho, miten se laskeutuu? Se laskeutuu tuosta läjästä tähän. Vai jos siellä voittaa lampaalle, niin sitä voi vaikka pomputtaa. Tule! Vennailla tänne! Ei Finnairi. Moikka!